Ja numero 6 anna sitten tilaa riittävästi Setuvoltille jatkaa sitä volttia, kun lähtölaskenta on alkanut. Valmis. Kutonen tila. Yksi. Kaksi. Aja. Tämä hyväksytään täydessä laukkaa 4. Vianotar. Kärkeen vakaasti salaisuus rock. Näitä on se viitutarkoittaa se 3 tähden leiri. Kärki 13-10 metriä tulee 5 kukakkeli. Seuraava 6 sirkkuliina, sitten 4 vianotar. 2 salaisuus rock, josta juoksua kun ensimmäinen takasuoran alkamassa sen tuttumassa on toisella radalla 3 tähden leiri, josta takana on jo viitutar. Kärki 13 jo 50 metriä ja 5 pikkukahteli, josta parikymmentä metriä 6 sirkkuliini, sitten 4 vianotar. Takasuoralla laukkaa kärjessä 2 salaisuus rocknaa, johtopaikana peri 3 tähden leiri. Salaisuus rock pudottaa raville on toisena ja 52 on ensimmäinen 500 metriä. Johtokoneen 3 tähden leiri, 2 salaisuus rock on 40 metrin päässä, 10 metriä 1 viitutar kolmannella, sitten runsaväliä ja 5 pikkukahveli, edelleen 6 sirkkuliini, 4 vianotar. Ollaan karsamassa Tusulle, kun 3 tähden leiri johtaa juoksua sen rinnalle pyrkii 2 salaisuusrokkia seuraa toisella 1 viitutar, sitten 50 väliä ja 5 pikkukauteli takanaukkarmat ja vianotar. Kolmantella Suomen hevosena on ympäristöön Google Suomen pääsee kierrosmatkaa Maanikunnen 3 tähden leiri johtaa enemmän 2 salaisuusrokkia. 51 kilometrin väliaika. Kolmannen salaisuusrokkien takana arvaa 1 viitutar, 40 väliä ja 5 pikkukauteli neljäntenä. Väliä tulee 6 sirkkuliini seuraavana, sitten 4 vianotar. Viimeinen takasuora ja 3 tähden leiri Antti Painikainen johtopaljakko rinnallaan 2 salaisuusrokkimia Jämkä. Kolmantena ravaa viitutar Tarja Leikkinen, sitten 5 pikkukahteli Jo Eskonen edelleen, 6 sirkkuliini Arti Koomainen, 4 vianotar Esko Törmäkangas. Tähden leiri hallitsee ennen juoksua sen rinnalla puristaa 2 salaisuusrock, kolmas puolikas paikkaan 46,5. 3 tähden leiri edelleen 2 salaisuusrockon rinnalla ja tuttumassa pysyy 1 viitutar. Runsaasti väliä numeroon 5 pikkukahveli, runsaasti väliä numeroon 6 sirkkuliini, sitten 4 vianotar. 3 tähden leiri Antti Painikainen kaatuu mahdollisuudella ensimmäisenä. 2 salaisuusrock tulee toistastaan ja 1 viitutar kääntää kolmannelle. Kuitenkin salaisuusrokin taakse ja tähden leiri hallitsee. Salaisuusrokin toistaan viitutar kolmantena. 3 tähden leiri 10 metriä ja sen toista ylittävä 1 viitutar, 2 salaisuusrock maalilta 3 tähden leiri.